Se olisi morjesta. Tällä kertaa olisi vuorossa vähän ajovideota. Ja hommahan lähtee käyntiin. Kylmässä tarteilla näille vehkeille. Pakkasta semmoset. No yöllä varmaan käynyt lähempänä 20, mutta tällä hetkellä 15. Sieltä virrat. Noi, naru vähän jäykkä. Ei se ole kuin vettäkään. Sitten toisen laitteen vuoro. Hyvin lähtee. Siinä on ämmäläinen ja XF800 kummakin 15 vuosimalliin. Ne on saman mittaisia. Tää XF on vähän jatkettu ämmäläisen osilla. Tää aika lailla samanlaisia kamppeita. On nuo. Tällä on ajettu 4722 kilometriä. Ja tällä 6600 kilometriä. Annetaanpa niitten vähän lämmetä tuossa ja lähdetäänpä vähän testailemaan. Ei täällä niinku hassumpi keli oo. Makia talavi. Talavikeli. Mikäköhän elukka se täällä on mennyt. Ihan on mukavasti lunta näin joulukuun alakuun. Saisaa sitä kyllä enempikin olla. Magia. Tää on hyvä viettää umpihangissa tää XF:kin, kun tähän on laitettu ämmäläisen kapi ja keula, niin kyllä taittuu. Matto tässä on 500 kilometriä ajettu 66 millin harjalla oleva. Ja tota noin niin. Hyvin vetä. No niin, seuraavaksi olisi vähän tarkoitus ajella reittiä. Tässähän oli, tässä artikkelissa iskarit just huolettu.
niin pitäisi olla ihan, ei pitäisi olla ongelmia. Kummassakin katissa on Blink Factorin liukunurkon vahvikket, niin kestää hakata reitti. Onhan tuo vähän, kun tuo on kapiampi keula, niin se on vähän kiikkerämpi. Vaatii vähän totuuttelua tuo keula, mutta kyllähän tällä pystössä pyssyy. Isompia ojia. Pystyy tollain hypäyttää yli, niin on maki. Joo, ei mitään heikkoa tällä vehkellä. Jaa, bensavis siellä alkaa loppuun.